Tervetuloa Tulevaisuuden teknologioiden laitoksen haastattelusarjaan. Ja tällä kertaa keskustelemme Digitin lähes uunituoresta historiikista. Meillä on täällä Teppo Vättö, historiikin päätoimittaja. Mistä tässä on oikein kyse, mikä tämä historiikki on? No kyse on totta kai, niin kun, nyt kun Digit täytti niinkin pyöräytä kuin 20 vuotta, niin siitä tietenkin muutama vuosi ennen niin sitä itse H-hetkeä niin tuli tämmöinen idea siitä, että olisi hyvä vetää tämmöinen pieni yhteenveto kaiken kaikkiaan. Ja koska kuitenkin meillä on tosi lähellä vielä näitä niin kun perustaa jäseniä, niin kuin Tuomaskin tässä vieressä, niin oli aika mukava sitten asetelma tavallaan tässä kohtaa vetää 20 vuotta kirjaan. Ja siitä sitten lähti idea, että sitä sitten kysyttiin sen hetkiseltä hallitukselta, että miltä kuulostaa, että jos ruvetaan työstään tämmöistä, ja pari vuotta sitä sitten tehtiin, ja nyt tässä on tosiaan tulos, ja oli kyllä ihan makea projekti kaiken kaikkiaan tehdä, ja kyllä niin kuin se on, siellä on paljon kaikkea hulvatonta, mitä sitten jälkipuolella voi lueskella. Miten pystytäänkö Digitin historiaa jotenkin niin kuin tiivistämään pähkinänkuoreen? No pähkinänkuoreen vedettynä ehkä sanotaan näin, että toimintahan on muuttunut tosi paljon. Ja sanotaan näin, että mitä itse nyt tuli seurattua ennen valmistumista, niin sitä koko 2010 luku, niin kyllähän se siinäkin aikana niin kuin tosi paljon kehittyi se toiminta. Ja jos sitä nyt niin kuin yhteenvetoon vetää, niin tekrekulttuuri on tosi paljon kehittynyt Turussa ja Digitti on ollut hyvin keskiössä siinä tietystikin rakentamassa tätä niin kuin suomenkielistä tekrekulttuuria Turussa, ja se on kyllä niin kuin, se menee kovaa vauhtia eteenpäin ja on kyllä ollut tosi hienoa olla se niin kuin keskiössä tässä näin katsomassa, että miten se on kehittynyt. Sä oot poiminut meille muutaman tämmöisen niin kuin parhaimman jutun tuolta historiikista. Mitä sulla on siellä plakkarissa? No tämähän on niin kuin, koko historiikkihan täynnä tosi hulvattomia juttuja, mutta ne oli itse asiassa aika haastavaa täältä poimia, mutta ihan ensimmäisenä täällä ehkä minkä haluaisin jakaa, niin tämmönen esimerkki siitä, että kuinka joskus vähän tyhmistäkin ideoista saattaa lähteä sitten niinku tapahtuma kasaan, ja täältä nostan tämmösen me oltiin 2015 Kotimaan pitkällä ekskursiolla, ja siellä sitten paluumatkalla saatiin tämmöinen idea siinä kavereiden kesken, että niin kuin paluubussissa, kun tultiin takaisin Vaasasta Turkuun muistaakseni, niin käytiin sitten huoltoasemalla ostamassa tämmöisiä kaikkia erinäköisiä juomia, jotka oli niin kuin todella typeriä meidän mielestä. Ja siinä sitten bussin takaosassa ruvettiin niitä sitten arvioimaan, ja se oli ihan hulvattoman hauskaa. Ja se oli kuitenkin pitkä matka Vaasasta Turkuun, niin ajateltiin, että jotainhan tässä niin kun olisi hyvä sitten kehitellä jotain hauskaa tekemistä. Ja siitä se idea sitten lähti, ja nythän se on tosiaan ihan vapputapahtuma, että se sai aika... Kyllä, se on nyt ollut siis, muistaakseni, onko se 2016 vuodesta lähtien ollut jokavuotinen vapputapahtuma, että se on lähtenyt vähän niin sanotusti lapasesta se juttu. Tällainen perinteet syntyy. Kyllä. Sulla on joku toinenkin. No joo, toinen on sitten ehkä yksi omista lempiprojekteista ihan varmastikin, niin Ikuisen Tekkarin hauta, ja tämähän tosiaan juontaa juurensa tuonne 2014 vuoteen, jolloin tämmöinen, miten tämä nyt sanoisi, tämmöinen vähän varttuneempi Digit-porukka, niin päätti antaa Digitille 15-vuotislahjaksi tämmöisen hautakyltin. Itse istuin silloin Digitin hallituksessa, oli vastaanottamassa lahjaa, ja sitten aika pitkään keskusteltiin vuosien varrella, että mihin se sitten tulisi laittaa ja mitä sille ylipäätään tehtäisiin. Se sitten pyöri se kyltti todella pitkään, just niin kuin ICT-talon kellarissa, missä silloin aikoinaan oltiin. Ja sitten se tuli sieltä tietystikin mukaan, kun Akoralle muutettiin. Ja se sitten yksi vappu oli aika kuumimmillaan siinä kohtaa, muistaakseni täytyy vähän luntata vuosille 2017, niin saatiin sitten tällaisten sitsien, kun kääliösitsien jatkoilla tietää, niin saatiin sitten hyvän ystäväni Axel Johanssonin kanssa saatiin idea, että nyt, niin kun, nyt tämä pitää sitten vihdoin louhia johonkin, ja siinä yönä sitten aloitettiin tällaiset geologiset tutkimukset Axelin kanssa, ja käytiin sitten eri paikoissa pyörimässä, ja meillä olisi tämmöinen pitkä rautakeppi,
appi, millä me käytiin tutkimassa maastoa, että mihin me pystytään sen verran niin kuin syvälle tavallaan menemään, että me saadaan se hautakyltti laitettua. Ja sitten loppujen lopuksi päädyttiin sitten yhteen paikkaan, joka on yliopiston läheisyydessä. Ja tässä oli vaan, tähän tarinaan liittyy sellainen aika hauska juttu vaan, että se kyltti oli hyvin irrallinen. Ja me ajateltiin, että niin kun, koska akateemisissa piireissähän tosi paljon tapahtuu kaikkea varastamista ja kaikkea tällaista näin, niin tähän sitten oli totta kai piti varmistua siitä, että se kyltti ei ole kauhean helppo varastettava. Niin yöllä sitten ruvettiin soittamaan vähän eri tutuille ja hankittiin seuraavaksi päiväksi hitsaaja tuohon yliopiston eteen, jossa me ruvettiin hitsaamaan tätä. Ja se oli sitten hyvin mielenkiintoinen projekti siinä mielessä, että harvemmin sitä tulee hitsailtua yliopiston edessä. Ja nyt se ei varmasti lähde sieltä. Ei varmasti lähde kyllä. Pitää sen verran täsmentää, että semmoinen niin kuin yleinen varastelu ei ehkä teekkarikulttuuriin kuulu, mutta saattaa tämmöiset niin kuin katukyltit ja muut olla kyllä, pikkasen kyllä vaarassa. Ikuisen teekkarihautahan kuuluu tämmöiseen niin kuin kansalliseen teekkariperinteeseen ja sitä haluttiin tätä kautta tuoda myös tänne Turkuun, että tosi hieno, kyllä. Hieno tsemppaus. Ja nythän siellä on sitten vappusin niin aikamoinen lauma. On, kyllä joo. Muitakin kuin teekkareita, niin laulamassa siellä haudalla aina on, ja tiettyyn aikaan. Kyllä, siis tosi mukava kyllä niin kuin uusi lisä ollut kyllä niin kuin tähän vappuun. Että. Kyllä. Kiitos Teppo. Kiitos katsojat. Näitä historiikkeja varmaan saa Digitin toimistolta, riippuen, että milloin katsot tämän videon, mutta näitä ilmeisesti sieltä sitten jatkossakin tulee joo, saamaan. Kannattaa käydä tosiaan siellä kiltahuoneella kyselemässä, onko niitä mahdollisesti tulossa lisää. Mä uskon, että niitä on tulossa kyllä lisää enemmänkin. Käykää kyselemässä. Yes. Kiitoksia. Kiitos.